Torture on ladattavana netistä. Moi, oisko Joonatan kotona? Se nukkuu. No voisiko sen herättää? Ei sitä voi herättää. Kasvava mies tarvitsee paljon unta. Tää on tosi tärkeää. No mutta siinä tapauksessa. Joonatan! Päätäs, että myöstä. Moikka Jeri! Moi! Tulit sit hoitaa pelibisneksiä. Sulla oli jotain asiaa. Joo, ei asiaa. Vaan mulla oli semmonen peli. Mut eipä enää. Mä tiedän, että sä pöllit mun muistitikun. Sitten vielä latasit sen pelin nettiin. Ja Ronia ja mä ei olla edes nähty rahoja. Mitä sä oikein touhut? Mitäs luulet? Mä tarvittiin se peli. Mä tarvii fyrkkaa. En mä voinut venaa enää. No voi kyynel. Kuule sä saat maksaa mulle just nyt. Ihan sama, missä ne rahat revit. Okei. Tää on sellainen diili, että sä saat kaikki, mitä se on nyt tuottanut tähän mennessä. No jes, joku 2 euroa. Luuletko mä oon ihan idiotiksi? Mä maksan sulle loput sitten, kun se peli alkaa tuottaa. Mitä? Täytyisi hetkellä, että Torture on ladattu yli 200 kertaa viime yön aikana. Ymmärrättekö te paljon meille... Siis täytyykö te paljon meille tulee fyrkkaa tästä? Tää peli on hitti! Kato, sitä ladataan vaan koko ajan lisää. Ja taas joku lataa se. Tätä peli on ladattu tänään melkein 300 kertaa. No luet sä nyt sitä ihan oikein? No joo, kato nyt. Siinä se lukee. 298. Mut silti oli tärkeää viedä mun peli ilman lupaa. Ja vielä julkaista se. Sun pitää oikeesti maksaa jätkille nopeasti. En mäkään pysty rahaksi muuttumaan. Paljon sä luulit, että tätä peliä olisi ladattu, jos se edelleen roikkuisi muistitikussa sun kaulassa? Kyllä te saatte ne fyrkat, sun täytyy vaan luottaa muuhun. Vai haluatko sä, että mä otan tän pois myynnistä saman tien, kun se on alkanut tuottaa? Mitä? No maksat sit kans. Joo. Ja taas! Rahaa tulee! Noin. Uniikki, valoisa, hyväkuntoinen edustusasunto. 1,666 000. Joo. Asunnostako sitä haaveillaan? Ei pelkästään haaveilla. Mä ajattelin, että mä voisin pikkuhiljaa muuttaa pois tän nurkista. Millä rahalla saat vielä velkaa vaikka kuin paljon mulle siitä putkareissusta? Kuulet sä? Tää? Et sä kuule, kun raha kilisee mun taskuun koko ajan. Mä en kuule mitään muuta kuin löysien ruuvien kolinaa sun päässäsi. Älä nyt vaan sano, että sä oot taas sotkeentunut jonkin hämärähommiin. Valitettavasti en. Mut Torture on ladattu 200 kertaa yhden yön aikana. Mikä tarkoittaa, että mä oon lähestulkoon miljonääri. Joo, no sehän kuulostaa hyvältä. Paljon semmonen yksi latauskerta maksaa? 10, 2. No se on 70 senttiä mun mielestä. 70 senttiä. No, se on hienoa. Eli tähän mennessä sä oot tienannut pyöreästi jotain 140. Paljon se palveluntarjoaja pyytää sut? 30%. 30%. Siitä verot vielä pois. Niin. Sä oot tienannut onneksi olkoon 50. Oliko muita kuluja? Siis maksat Tallelle ja sille Ronille vähän siitä, kun ne kehitti sitä peliä. Ouch. Kuulostais vähän siltä, että menee pakkasen puolelle kuule. No joo, mut kyllä me saadaan rahaa sillä, kun me myydään sitä peliä vaan enemmän. Joo, ei, se on hienoa. Se on oikeasti hienoa. Sä yrität. Mut ehkä älä nyt vielä sitä asuntokauppaa miettiä. Joo. 140. Ihan karsee nälkä. Toivottavasti himassa söpöryt. Hei! Oot sä noin säälittävä? Sulla ei vissiin vieläkään antaa meille nyt rahoja. Tää nyt ei oo niin helppo homma.
yhtään. Tale kertoo, että niitä latauksia on jo vaikka kuinka paljon. No niin on. Mut kun sitä täytyy edelleen ladata vielä aika paljon lisää, että me saadaan edes jotain rahaa meille. Aiot sä sit tehdä asialle jotain? Meidän nyt vaan pitää pää kylmänä. Pää kylmänä. Jospa vaikka markkinoisit Torturea jotenkin. Pistä sit edes johonkin Facebookiin juttu tai jotain. Sulla ei näköjään mitään haju, mitä bisnestä pyöritetään. Älä nyt säkin viitti. Kyllä mä nyt oon ite tajunnut, että tällä hommalla ei tee yhtään rahaa. Ei kai, jos sä hierot vaan munias. Mitäs serkkupoika vähän jeesais? Tale oli ihan oikees, kun käski sun laittaa promo Facebookiin. Ei se riitä, että pelkästään mun kaverit lataa Tortureen. No ei niin, mutta kato, sit kun tulee latauksia ja sana alkaa leviä, niin erilaiset mediat saattaa alkaa kiinnostua. Ja Luulet? Älä keskeytä. Sun pitää järjestää promotilaisuus, missä sitä peliä saa testaa. Mä voin tommosen sun käyttöön. Oho, ihan tosi. Joo. Hoidat ilmaisella viinalla sinne siistejä tyyppejä. Niin pressi seuraa ihan varmasti perässä. Mä voin hoitaa tarjolla. Mut mitäs sä nyt tästä oikein kostut sitten? No kahvilla saa mainostaa. Yksi juttu vielä. Sun pitää perustaa yritys. Toiminimi riittää aluksi. No kato, silleen sä saat uskottavuutta. Eikö toi nyt ole vähän liioittelua? Joo. Jos et sä usko sun tuotteeseen, niin sitten. Kyllä mä uskon siihen täysin. No niin, sieltä se pelimoguli tulee. Se. Mitä? On se hyvä, että pojalla on unelmia. Tää mä yritän ehkä sanoa, että oikeassa liike-elämässä on vähän eri pelisäännöt kuin tämmöisessä pelimaailmassa. Sä voit säästää niin sun saarnata. Mä nyt ei tiedä, että Torture ei pysty oikeasti tienata. Oot sä googlettanut netistä menestystarinoita tyyliin ryysyistä rikkauksiin vai? En. Mut mä juttelin yhden bisneskurun kanssa. Mikä on guru? No, se on sellainen asiantuntija. Se sanoi, että mun kannattaa perustaa firma ja alkaa myymään sitä peliä ihan tosissaan. Kyllä.